pieni haara-asento. Ei tuo kaatua. Oliver Kevin ja Jonne vaihtoo. Päästään aloittaa. Hienoa, hyvä. Tosi hienoa. Päädystä on tällä hetkellä 5-3. Saatiin päätökseen. Kahvion päädyssä tilanne päättyy Kiekko-Vantaan hyväksi 7-5. Ja jääkone päädyssä tilanne Pelicans Nastolan hyväksi 8-3. Kättelyn jälkeen vierasjoukkueet vaihtaa kaukalon päädystä toiseen ja jatketaan seuraavat pelit tähän putkeen. Kovasti pitää luistella myös sinne alas. Ei jäädä yhtään katselemaan. Aela heille Santerin. Aela vaan, aela vaan. Tämä oli hyvä
Santeri, oliko ohjaus? Heino maalille! Ja jääkön päädyssä kiekko Vantaa siirtyy johtoon tilanteessa 2-1. Hieno vettä, hieno vettä. Ja kambio päädyssä kiekko Vantaa kavensi tilanteeseen 2-3. Viljami maalille! Ai, hyvä Viljami! Just noin, hyvä!